hyvää iltaa, Simo. Onnittelut hienosta 4-1 voitosta vieraissa. Kiitos paljon. Just tultiin tänne Moldovan pääkaupunki Kisinaavaan ja täytyy sanoa, niin kuin tiedät, mä oon Suomen jalkapallon romantiikko ja tää on hieno homma, että suomalainen joukkue pääsee eurokilpailussa kolmannelle kierrokselle ja totta kai mä oon niin ylpeä näistä meidän jätkistä, mitä ne teki tänä iltana, että on paljon ollut puhetta, miten me ollaan tultu tänne ja mitä me ollaan tehty ja täytyy sanoa, että tämä reissu ei ollut niin kuin helpommasta päästä, mutta mitä sovittiin jätkien kanssa heti reissu alusta, että tämä on osa sitä europelaamista, että voi olla vaikea päästä, hotellit ei ihan maailman parhaimpia, ruoka ei ehkä ihan maailman parhaimpia, pari jätkää viisumien takia ei päässyt tulemaan, mutta kaikki ne on loppujen lopuksi tekosyitä, että meidän piti tänään, kun tuomari viheltää pilliä ja matsi alkaa, niin meidän piti saada se tulos, että me päästään kolmannelle kierrokselle, niin se oli todella, todella kova suoritus. Näki jätkistä sen, että joo, loistavaa päästä Young Boysia vastaan pelaamaan, siitä tulee upeat pelit, ne on hienoja matseja meille, mutta se oli hienoa nähdä meidän pelaajista, että kuitenkin tämä viikon tärkein matsi taas tulee sunnuntaina Valkeakoskella Veikkausliigaa Haka vastaan. Joo, mutta palataan kuitenkin tähän iltaan vielä hetkeksi. Kerro Pallo TV:n katsojille, että vähän ottelun kulusta. Harva hakee vierasottelusta 4-1 voitosi. Ja just näin. Me lähdettiin tänne, me tiedettiin, me oltiin iloisia siitä, että me saatiin NS toinen mahdollisuus, tämä toinen osaottelu, ja lähdettiin pelaamaan tänne. Ja täytyy sanoa, ja täytyy antaa vastustajalle kredittiä. Ei ehkä varmaan maailman taitavin joukkue kokenut Euroopassa, kokeneet pelaajia, luotti omaa pelitapaansa. Todella sitkeä jengi. Mä luulin jo kotimatsissa, että nyt me voitettiin tämä. Mä luulin täällä ja 1-0, 2-1, mutta aina oli tulemassa takas. Ja siinä 1-0 tilanteessa aivan loppuun vastustaja sai NS pukukoppimaalin 1-1 puoliajalle. Meiltä hyvä alku tokalle jaksolle siinä 2-1. Silti ne tuli vielä takas. Siinä oli ihan uskomattomia tilanteita, miten ne sai sen painetta. Loistavia keskityksiä, mutta kestettiin koko joukkueena. Ja sitten, mihin mä oon todella tyytyväinen, ei käynyt sitä legendaarista, että oltaisiin murruttu siinä yleisön paineessa, vastustajan paineessa, vaan pidettiin päämme, puolustettiin ne tietyt hetket, ja sitten meidän laatu tuli esiin, ja upeita maaleja, ja vieraissa voittaa 4-1 Euroopassa toisella kierroksella, niin kuin sanoin, se on kova suoritus. Palataan hetkeksi tuohon ottelukuvaan, vaan ihan tämmöisellä kyllä ei vastauksella sinulta. Oliko ottelukuva semmoinen kuin ennakoitte? Oli, kyllä. Hyvä. Sä joudut muuttaa avauskokoonpanoa. Sulla oli muun muassa 2-1 maalin tehnyt Toni Miettinen, nuori parikymppinen jamppa, jolla oli hädin tuskin Veikkausliigan kokemusta, nakkasit kentällä ja hän teki 2-1 maalin. Sä joudut ilmeisesti ajattelemaan uudestaan tuossa vielä tämän ottelun alla, tämän kokoonpanon suhteen. No joo, tietysti, tai sanotaan näin. Miten mä näin tämän pelin ja miten tämä meidän prosessi etenee täällä, että mä näen näitä jätkiä joka päivä treeneissä ja tietyllä tavalla mä saan siitä fiiliksen, missä me mennään, mitä me tehdään. Ja Toni on ollut todella hyvä treeneissä, tehnyt duunia, pelannut muutaman loppuminuutin Veikkausliigassa ja mä tiesin, että mua ei yhtään jännittänyt laittaa Toni sinne kentälle. Ja niin kuin mä oon aina sanonut, jalkapallo on myös ajoitettu. Anteeksi, Simo. Kolmen alakerta Eurocup-pelissä debytoida ei ole ihan mikä tahansa mesta, vaikka sulla olisikin yksi U20-otteluvyö. Mutta tämä on junnu siitä, miten paljon mä luotan näihin meidän pelaajiin. Matsin jälkeen olisi helppo sanoa, nuori kaveri olisi tullut siihen ja antanut pilkun pois ja mokannut maaliin. No, maksetaan oppirahoja ja hävittiin sen takia. Nyt se on helppo olla tässä tilanteessa, mutta tämä on se, mitä mä sanon. Jokainen jätkä, joka meidän jengissä on, on aito mahdollisuus pelata, ja me tarvitaan jokaista. Siksi mä olin niin iloinen, että Toni onnistui. Mä olin iloinen pelaajien puolesta, jotka tuli vaihdosta. Siinä oli iso asia. Tämä on, Junnu, tämä on se meidän vahvuus, tämä meidän joukkue. Nämä kaikki jätkät, ketkä meillä on täällä. Meillä on kotona vielä jätkiä, meillä oli penkillä nyt jätkiä. Ja ei mua huimannut laittaa Toni tänä avaukseen. Mutta mennään eteenpäin. Miten euroseikkailu jatkuu. Young Boys ensi viikolla, muistaakseni kotona. Kyllä. Ja tiedätkö, Junnu, mikä tässä on se ainoa asia, minkä takia mä oon tietyllä tavalla vähän surullinen, on se, että me joudutaan pelaamaan meidän kotiottelu
poissa meidän omalta stadikalta, poissa meidän omasta kaupungista, poissa meidän omien fanien edessä. Kuopio urheilukaupunkina ansaitsi oman stadikan, missä näitä pelejä pystyisi pelaamaan meidän loistavien fanien edessä, pelaajat omalla kotikentällään. Mutta asia on nyt niin, että me ei pystytä sitä tekemään. Me matkustetaan Turkuun ja tehdään siitä myös hyvä tapahtuma, hyvä ottelu. Ja totta kai Young Boys, laadukas eurooppalainen joukkue, viime vuonna taisi olla Champions Leagueassa, taisi voittaa Man Unitedit siellä, aloitti Sveitsin kauden nyt, voitti viime vuoden mestarin Zürichin 4 maalilla siinä, että jälleen kerran, hieno peli, ja tämän takia me ollaan tehty asioita, että me päästään pelaamaan näitä otteluita, ja niin kuin aina, en pysty ikinä lupaamaan voittoa eikä mitään, ainoa minkä pystyn lupaamaan, että me ollaan valmiita siihen peliin, ja me mennään ja pelataan 2 matsia, katsotaan mitä käy. Me ollaan edelleen 3 kilpailussa mukana. Me ollaan Euroopassa 3. kierroksella, me ollaan Veikkausliigassa taistelemassa, me ollaan Suomen Cupin välierissä. Niin tämä on huipea homma ja me halutaan pitää tämä putki päällä. Vielä kerran onnea, KuPS, Simo, koko staffi. Ja rock and roll, Banzai. Pallo TV kiittää ja kuittaa. Palaamme seuraavalla kerralla, Simo. Palataan seuraavalla kierroksella.